on aika käyttää rahaa iskän kortilta. Me pidetään supermahtavat Harry Potter-juhlat, vai mitä kissa? Pui hui kissa syö iskän kuulokkeita. Ei kun aina se oli Harry Potter eikä Harry Potter. Mä tarvii ainakin kaikki asut ja sitten kaikki sauvat. Aika pikkusumma, ei iskä tota huomaa. Nyt on ostettu 300 asut, niin aika ostaa 200 herkut. Hoidan asiaa para-aikaa. Mulla on mun iskän kortti. Onks sä ostanut vähintään 200 euroa? Piiloon! Tuo on äkkiä tosi hyvä piilo. Odotas nyt, miksi minun oveni on auki? Miksi tuossa näytössä näkyy, että minun kortiltaan on käytetty 300 euroa? Itse tuli hyvä piilo. Tosi hyvä puhu. Iskä ikinä tajut, me käytettiin 300 euroa sen kortilta. Tane, on kyllä joku tommonen kussin lippis. Niin, mulla on tämmönen uusi kutsin lippis. Mä ostin. No hyvät sulle. Tiedätkö sä ykäsetä, että miksi me ollaan täällä mettäpolulla? Tosta kyltistä päätellen taitaa olla ykäsedän päivät taputeltu. Älä välitä tosta, mä näytän sulle nyt jotain. No, liittyykö se tähän? Tässä on mun ja Peten uusi distrack faijasta. Legit settiä. Tää on ykä vaan pikku sneak peek, faija ei tiedä mitä on tulossa. Väärä valinta vaalita meidät peliäksi, ainut asia missä oot hyvä. No, katsotaas kumman peukun kun se saa. Mikäs tää 300 euroa täällä on? No mistä mä voisin tietää? Mä oon istunut koko päivän tässä kiltisti. No oli miten oli, mutta nyt me syödään loppukuukaus. Menekkää makaroonia. Ai ihan oikeesti? Mä tykkään makaroonista. Ihan sikaepistä. Kuuliks sä Olivia? Me saadaan makaroonia koko kuukaus. Joo. Ihan uskomatonta. Tosi epäreilua. Muista, meidän pitää olla tosi hiljaa. Sä et periaatteessa sais olla täällä. Joo. Mä en vieläkään päässyt yli tosta makaroonijutusta. Säkin saat pelkkää makaronia koko kuukauden. Toivottavasti mäkin saan palkaksi makaroonia, kun mä käytin sen 200 isin kortilta. Mikä Harry Potter tupa sä haluut olla? No varmaan se keltainen, se nallepuhtupa. Sä kyllä sanot ton väärin. Se on puuskupu. Itekin sanot koko ajan ton Harry Potterin väärin, vaikka se on Harry Potter. Meillä on kyllä yksi ongelma. Niin. Miten me saadaan sun iskä pois täältä niiden juhlia ajaksi? Agentilla on aina suunnitelma. Ne bileet on kyllä vasta tiistaina. Mutta nyt juhlitaan!